Hei! Terve taas! Ervinin Popopjumpo täällä. Semmoinen vähän keskitymisjumpa nyt tarjolla. Tervetuloa mukaan. Ensimmäinen liike on niin heiluri liike. Täällä kädet vuorotellen yksi eteen, toinen taakse. Ja sitten tehdään kolme kertaa sillä tavalla. Yksi, kaksi, kolme. Ja kolmas menee sitten taas ympäri. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Niin kuin huomaat, toinen menee eteen, toinen menee taakse ympäri. Tehdään vielä yhdessä kolme kertaa. No niin. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Hyvä! Hienosti toi meni. Se ei ole helppo välttämättä, mutta ei tarve aina olla helppo. Tää oli yläraja. Sitä saatiin hyvin. Nyt täällä hyvä ryhti, hyvä asento. Polven nosto. Tehdään kirkon kello täällä. Ding, dong, ding, dong. Ja vaihto. Nosta polvi tasapainolle. Ding, dong, ding, dong. Ja vaihto. Voidaan myös sanoa vaikka meidän talon live. Live long, live long. Ja vaihto. Live long, live long. Ja vaihto vielä kerran molempiin puoliin. Eli live long, live long. Ja vaihto. Live long, live long. Ja vaihto. Hyvä! Vähän ravistellaan. Sitten, täällä taas mulla on pieni keskiviiva tällä puolella. Nyt tehdään sillä tavalla, avataan kädet. Kädet pysyvät sivulla. Erittäin hitaat heiluriliiket näin sivulla. Yksi. Yritetään pysyä hyvin pystyssä. Pieni liiketä. Neljä. Viisi. 7, 8, 9, 10. Loistava. Hetken ravistellaan. Seuraava liike tehdään sillä tavalla, että kädet pysyvät auki. Nyt esimerkiksi vasen puoli, vasen käsi on suorana. Mä koukistan täällä. Oikea polvi, oikea kyynärpää ja sitten teen vaihto. Ups! Huomata, ei ole itsekään aina helppo. Harjoitus tekee mestari. 7, 8, 9, 10. Hienosti toi menee. Ja viimeinen liike tänään. Viides liike tehdään semmoisen sahausliike. Eli kädet eteenpäin. Täällä. Mietin, mulla on saha ja veden taakse ja katse seuraa mukaan. Sitten taas eteen ja sitten toisella puolella sama. Katse seuraa. Eteen. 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 6, 7, 8, 9 ja 10. Loistava! Se oli aikamoinen setti, että mä toistan nopeasti. Ensiksi se heiluriliike ja ympäri. Sen jälkeen meillä oli se lift long, polvi ylös. Ylös, alas. Sen jälkeen tasapainollaan heiluriliike. 1, 2 ja niin edelleen. Ja. Sitten meillä oli täällä niin, risti, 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 risti. Ja äsken meillä oli vielä viimeinen harjoitus, oli se sahaus, mihin katso mukaan. 1, 2, 3, 4. Sillä tavalla saa aika hyvää aivojumpa aikaa. Opitaan keskittymään.
tämä on hyvä. Tehkää säännöllisesti. Heippa hei, moikka!